Mutta Sandell pääsee siitä Seemokista ohi. Sitten on linjatuomari tiellä ja sinne jää kiekko vähän matkalle, mutta vielä kammetaan eteenpäin. Parikka! Ja Parikka tämän pelin lopulta ratkaisee. Siitä Meskanen tarjoaa vierelle ja paikalla on Jarkko Parikka, joten Ilves voittaa lopulta. Voittaa lopulta tämän kamppailun, tarjoaa voittaa maaleen 3-2, nousee kahden maalin takaa rinnalle ja jatkoajalla voittoon. Ilveksen liput liehuvat, se ottaa tästä 2 pistettä, arvokkaat 2 pistettä. Ja tuuletuksista näkyy totta kai, että maistuuhan se namiskuukkelilta, kun niitä voittoja ja pinnoja kaivataan.